Ei nyt Aatu mennä sille huutelukin. Okei. Tehdään. Vähemmän puhetta enemmän tekoja. Ei kukaan. Aatu, laita radioviesti sinne noin kahden ajan, kun alkaa liikkua. Laita ehkä liikkua. Ei täällä ole mitään. Aatu! Ei tiedä, ketä voi mennä helpoa. Thank you.
Osumo. Oikein karvani, pienen roskainen, mutta silti syötävän hyvä. Katso niitä kauniita muotoja, mikä se on. Oh, katso sitä karvoitusta. Oikein siisti heltta on. Kyllä, kyllä. Oivallinen ruokasieni. Se on, onko se nyt kahden semmoisen jännän merkin arvoinen, kun kolme on paras. Tää pitää ainoastaan keittää ja sitten kannattaa se nyt varmaan vähän putsata ja vähän pienemmäksi paloiksi laittaa, niin kyllä on herrojen herkkua tämä. Mennäänpä sitten tarjoamaan jollekin pelaajalle tätä sientä. Minusta tuntuu, että Lauri voisi pitää sienistä. Mennään etsimään, mistä Lauri on. Taisimme löytää Lauri. Mennäänpä tarjoamaan sientä hänelle. Ei, täällähän meidän kohteemme onkin täällä tämä Lauri Mäki. Mennäänpäs nyt kysymään, mitä mieltä hän on sienistä. Niin, tässä meillä on kyseessä tällainen karvarousku, oikein laatu yksilö. En onnen kalun sieltä. Vittu saatana. Pekee. Ei mini munani. Vittu, se tappi helvettiin.